Herra on minun ja sinun ja meidän kaikkien turva. Se on totuus, joka pitää edelleen paikkansa. Niin kuin Raamattuki sanoi, että Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti, niin myöskin tällaiset totuudet, että Herra on meidän turvamme, ne on samoja eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ne on, ne on samoja totuuksia, johon tuhansien vuosien aikana jo Jumalan ihmiset, juutalainen kansa, Israelin kansa ja myös satoja satoja vuosia uh, kristityt, eri seurakunnat on tukeutunut. Se on totuus, joka pitää tänään paikkansa ja mihin se perustuu ja mistä sen turvan voi tänään saada. Ensimmäisessä osiossa käytiin läpi vähän Jumalan sanaa ja kuinka se turva löytyy siitä, kuinka me luetaan Jumalan sanaa, me kuullaan Jumalan sanoja meille. Mutta tulee myöskin tilanteita, jossa meidän tekee mieli sanoa sanoja Jumalalle. Toinen asia, mikä pitää meidät pystyssä, on rukous. Ja siihen me keskitytään tänään, tässä ja nyt. Jos sulla on raamattu, sä voit myöskin avata sen sieltä apostolien teoista luvusta 4. Siellä on tuttu kohta, jossa puhutaan rukouksesta ja mitä tapahtuu, kun seurakunta yhdessä rukoilee. Tätä edeltää sellaiset tilanteet, jossa Johannes ja Pietari on ollut julistamassa evankeliumia, he on parantanut ramman. Ja sitten heidät otetaan kiinni, he on tehnyt siis hyvän teon ja heidät otetaan kiinni ja viedään oikeusistuimien eteen ja aletaan syyttämään ja aletaan etsimään, että kuka on, kenen nimessä ja, ja miten te otetaan tehnyt. Ja tällaiseen ikään kuin epäoikeudenmukaisuuteen joutuu seurakunta sen eteen, Pietari ja Johannes. Ja seurakunta, kun kuulee tämän, niin sellainen tietynlainen pelko alkaa valtaamaan heidät. He alkaa ymmärtämään, että samalla tavalla kuin Jeesustakin pilkattiin ja vainottiin ja lopulta vietiin ristille, niin sama kohtalo kohtaa heitäkin. Ja he alkaa olemaan epävarmoja. Ja he tarvii voimaa. He tarvii voimaa. Mitä he tekee? He alkaa rukoilemaan. Apostolien teot 4, Vapaaksi päästyään Pietari ja Johannes menivät omiensa luo ja kertoivat, mitä ylipapit ja kansan vanhimmat olivat heille sanoneet. Sen kuultuaan kaikki alkoivat yhteen ääneen rukoilla Jumalaa. Me ei pystytä kokoontumaan enää samalla tavalla kuin ennen. Enää ei voida mennä seurakuntaan kymmenien tai satojen muiden ihmisten kanssa ja nähdä kasvoista kasvoihin, mutta me voidaan silti rukoilla yhteen ääneen. Me voidaan silti rukoilla samoja asioita, samassa hengessä. Saman Jumalan puoleen me voidaan kääntyä yhdessä ja vedota, Jumala, me tarvitaan voimaa, me tarvitaan sua. Kuinka he aloittaa tämän rukouksen? He sanoivat, Valtias, sinä, joka olet luonut taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on. Rukous alkaa hyvin voimakkaasti. Muistuttamalla, että Jumala on ensinnäkin valtias. Hän hallitsee kaikkea ja toiseksi hän on luonut kaiken, meren, maan ja kaiken, mitä täällä on. Kun me ymmärretään, kuka meidän rukouksen kohde on, niin meidän rukouskin alkaa myöskin muuttumaan erilaiseksi. Me ei enää rukoillakaan asioiden puolesta, vaan me rukoillaan elävää Jumalaa taivaassa. Samaa Jumalaa, joka on kaiken luoja samaa Jumalaa, joka pitää kaikkea koossa ja samaa Jumalaa, joka pitää myöskin tulevaisuutta ja toivoa kädessään. Tätä samaa luoja Jumalaa rukoiltiin myöskin 2000 vuotta sitten. Seurakunta oli kokoontunut, he ymmärsivät, että maailma kääntyy heitä vastaan. Tilanteet ei olekaan enää otolliset heille, vaan, vaan tulee vaikeuksia, tulee esteitä ja he tarvitsevat voimaa. Sinä olet antanut pyhän henkesi puhua palvelisi Daavidin meidän isämme suulla. Miksi pakanat raivoavat, kansat punovat turhia juonia? Maailman kuninkaat nousevat vastarintaan, hallitsijat liittoutuvat Herraa ja hänen voideltua vastaan. Juuri näin on käynyt. Tässä kaupungissa Herodes ja Pontius Pilatus liittoutuvat pakanouden ja Israelin kanssa, kansan kanssa pyhää palvelijasi Jeesusta vastaan, jonka sinä olit voidellut he toteuttivat sen, minkä sinä voimallasi ja päätökselläsi olit ennalta määrännyt tapahtuvaksi. Nyt fariseukset, Pilatus, Herodes, jopa sielun vihollinen luuli, että kun Jeesus saadaan ristille ja Jeesus kuolee, niin kaikki loppuu siihen. Me monesti nähdään jotenkin niin yksulotteisesti nämä asiat. Mutta Jumala oli suunnitellut kaiken jo ennalta. Jumala ties, että Jeesuksen täytyy mennä ristille. Jeesus itse tiesi, että hänen täytyy mennä ristille. Siksi hän oli ihan hiljaa. Kun häneltä kysyttiin, että onko se tehnyt näitä rikoksia, mistä nämä syyttää suon. niin Jeesus oli vain hiljaa. Koska hän tiesi, että hän ei ole ittensä takia tässä. Hän ei ole tullut elämään itsellensä elämää, vaan toisille. Kaikille muille. Ja hänen täytyy mennä ristille, jotta hän voisi sun ja mun puolesta kuolla. Meidän syntien puolesta, jotta meillä voisi olla Jumalan kanssa rauha sovinto ja iän kaikki elämä. Tästä on kysymys. Kaikki luuli, että nyt tämä homma loppuu, mutta se sai itse asiassa aikaan sen, että kaikki vasta alkoi. Seurakunta syntyi. Jeesus nousi ylös. Pyhä henki vuodatettiin. Yhtäkkiä alkoi tapahtua vielä enemmän ihmeitä ja merkkejä. Kuolleet nousi ylös. Sairaat parani. Rammat rupes kävelemään. Kaikenlaisia ihme parantumisia ja ihmeitä rupes tapahtumaan ympäri, ympäri maailmaa. Jeesuksen kuolema merkkasikin Jeesuksen ylösnousemusta ja siitä kaikki lähti. Nyt seurakunta on tilanteessa, jossa se tarvii voimaa, se tarvii rohkeutta. Ihminen luonnostaan on sellainen, että me pelätään ja me, me löydetään itsemme yhä uudestaan tilanteesta, jossa meillä on epävarmuutta, tilanteesta, jossa me ei olla ihan, ihan täysin niin kuin mukana ja, ja tulee sellainen, että joku asia horjuttaa meitä ja se tuttu kävelytyyli muuttuukin paikallaan pysymiseksi. Näin myös seurakunnan kohdalla. Hän oli menossa eteenpäin, mutta nyt oli pysähtynyt paikalleen. Ja hyvä pysähtyä paikalleen, jos se tarkoittaa rukousta. Silloin meidän täytyykin rukoilla ja pyytää, että Jumala, nyt mä tarvin sua. Mä en itse enää pysty. Mun oma voima, mun oma rohkeus ei enää riitä. Mun omat kyvyt ei enää riitä. Mun oma ymmärrys ei enää riitä. Mistä on kysymys? Auta meitä. Mitä tapahtuu? He rukoilee ja vetoaa. Katso nyt, Herra, kuinka he meitä uhkailevat. Anna palvelijoillesi voimaa pelotta julistaa sanaasi. He sanoivat, Jumala katso, mitä tapahtuu, katso mitä tapahtuu, katso missä tilanteessa me ollaan. Ei me osata, ei me kyetä. Anna palvelijoillesi voimaa pelotta julistaa sanaasi. Voima on siis pelon vastakohta. He ei pyytänyt rohkeutta, koska he tiesivät, että jos heillä on voima, jos heillä on Jumalan voima, heistä tulee myöskin rohkeita. Ei tarvinnut siis pumpata itsestään jotain rohkeutta, mitä mussa ei ole, vaan Jumala antoi voiman. Katopa mitä Pietarille tapahtui. Sama Pietari, joka oli pelon takia kieltänyt Jeesuksen kolme kertaa, koska hän pelkäsi, että hänelle käy samalla tavalla kuin hänen mestarilleen, niin hän kieltää. En mä tunne koko miestä. Sama Pietari, joka pelkäsi näin, niin Jumalan voima, kun tuli häneen taivaasta, Jumalan henki täytti Pietarin. Niin sama Pietari nousee tuhansien juutalaisten eteen. Eikä sanonut vaan, että mä oon se Pietari, joka uskoi Jeesukseen, vaan sanoi, että te ootte ristiinnaulinnut messiaan. Pietari ei pelännyt enää ollenkaan, minkä takia, koska voima oli tullut asumaan häneen. Ne hyvät uutiset sulle ja mulle on se, että sama Jumalan voima, joka tuli Pietariin, kykenee tulemaan meihin asumaan myös tänään. 2020 sama Jumalan voima on edelleen saatavilla. Ojenna kätesi niin, että sairaat paranevat, että tapahtuu tunnustekoja ja ihmeitä pyhän palvelijasi Jeesuksen nimessä. He halusivat nähdä ihmeitä. He tiesivät, että evankeliumiin kuuluu myöskin ihmeet että ihmiset tietää, että tässä ei ole kysymys vain ihmisistä, vaan oikeasti Jumalan voimasta. Ja mitä tapahtuu? Kun he olivat päättäneet rukouksensa, vavahti paikka, jossa he olivat koolla ja he kaikki täyttyivät pyhästä hengestä ja julistivat rohkeasti Jumalan sanaa. He rukoili loppuun asti. He ei lopettanut rukousta, vaan he päätti rukouksensa. Monesti meilläkin meidän rukous on sellaista, että me aloitetaan, mutta sitten me ei enää jakseta. Meidän pitäisi jatkuvasti rukoilla, ottaa sitä tapaa, niin kuin raamatun lukemisesta, päivittäinen tapa, rukoilla, pyytää, anoa, tuoda asiat Jumalan eteen. Niin kuin Filippiläiskirjassa sanotaan, että älä ole mistään huolissas, vaan kaikki tuo, kiitoksen kerran, Jumalalle tietoa. Sano ääneen Jumalalle, mikä suo huolettaa. Sano ääneen. Siitä on rukouksista kysymys. Ja kun hän oli päättänyt rukouksensa, niin tapahtui ihme. Se paikka vavahti. Luonnon voimat tuli mukaan ja näytti, että Jumala on teidän kanssa. Jumala on sun kanssa. Ja kaikki, jotka oli siellä, kaikki, jotka rukoili, täytty pyhästä hengestä siinä hetkessä. He oli täyttynyt jo aikaisemmin helluntaina, mutta nyt he täytty uudestaan, koska pelko oli tullut ja ajannut sen Jumalan hengen ikään kuin sivummas pienempään tilaan. Se on niin kuin me täytetään meidän asuntokin aina huonekaluilla. Ja jos me tuodaan sinne lisää, niin ne muut entiset huonekalut ne jää vähän niin kuin varjoon ja siellä voi olla vain jotain huonekaluja aina kerrallaan. Kun Jumalan henki tulee meihin, niin silloin pelko joutuu väistymään. Mutta jos pelko tulee meihin ja niin alkaa saamaan tilaa ja alkaa asumaan täällä meidän talossa tekemään sinne rakentamaan sinne huonekaluja, niin silloin Jumalan henki se joutuu ikään kuin nurkkaan se ajetaan sinne nurkkaan. Niinpä Jumala täyttää uudestaan, jotta me voitaisiin saada voima, koska voimassa on rohkeus. Täällä sanotaan, että kaikki täyttyivät ja sitten he julistivat rohkeasti. Tuli myöskin rohkeus. Mä tahdon lukea vielä täältä toisesta timoteus Paavalin rohkaisevat sanat omalle rakkaalle hengelliselle pojalleen Timoteukselle. Toinen kirja Timoteukselle, luku 1, jakeesta kolme eteenpäin. Minä kiitän Jumalaa, jota palvelen omatunto puhtaana, niin kuin jo esivanhempani ovat tehneet, ja muistan sinua rukouksissani lakkaamatta päivin ja öin. Kun muistan kyyneleesi, tahtoisin taas nähdä sinut, jotta saisin sydämeni pohjasta iloita. Kiitän Jumalaa, kun muistan sen vilpittömän uskon, joka sinulla on, ja joka oli jo isoäidilläsi Loiksella ja äidilläsi Eunikella. Myös sinulla se on. Siitä olen varma, myös sinulla se on. Siksi muistutan sinua, että puhaltaisi täyteen liekkiin Jumalan armolahjan, jonka sait silloin, kun minä panin käteeni sinun päällesi. Eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen harkinnan hengen. Ei Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä. Pelko ei kuulu Jumalan lasten, Jumalan kansan kohdalla. Jos meille pelkoa tulee, niin se on vain Jumalan hengen, Jumalan rakkauden puutetta meidän sisimmässä, meidän sydämessä. Joten lähestytään rohkeasti Jumalaa. Paavali tiesi, että Timoteuksella oli usko. Mutta jostain syystä se Timoteuksen usko, se oli alkanut se liekki pikkuhiljaa menemään pienemmäksi. Se ei ollut sammunut, mutta se oli mennyt pienemmäksi. Ja niinpä Paavali sanoo, että siksi muistutan sen, että puhaltaisit täyteen liekkiin. Liekki tarvii aina happea puhalla Jumalan henkeä. Voima. Ei pelkurinen henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen harkinnan henken. Huomaa, että Jumalan henkeen sisältyy ei ainoastaan voima, ei ainoastaan rohkeus, vaan myöskin raittius eli terve harkinta. Jumala on antanut meille myöskin viisauden toimia jokaisessa tilanteessa niin kuin pitää toimia. Rukoillaan toistemme puolesta, pidetään yhteyttä, pidetään pää kylmänä, pidetään kaikki toivo Kristuksessa ja ollaan myöskin terveessä harkinnassa käyttää järkeä tämän koronatilanteen keskellä. Oo siunattu ja Jumala soo siunatko erityisen paljon.